Tässä meillä on erilliskoe Loimaan, koneviestin Loimaan suorakylvökentältä. Ja nämä näytteet on otettu huhtikuun lopulla ja ne kasvaa tämmöisessä voirasiassa. Ja ne hieman kärsii, mutta kuitenkin ne ovat niin kuin verrannollisia. Tässä vasemmalla on meidän 10-vuotinen kyntöruutu ja oikealla voisi olla mikä tahansa meidän suorakylveruuruista. Ja itse asiassa myöskin minimuokkausruuruista. Ja tämä ero on ollut jopa suurempi. Eli jostain syystä orastuminen ja matkaan lähtö ovat täällä kyntöpuolella huonommat. Ja syykin on ihan selvä, kun katsotaan näitä laatikoita tarkemmin. Näitä on kasteltu huolellisesti, koska tämmöinen rasia kuivaa nopeasti. Tämä sadekastelu, eli suihkupullosta on sadetettu huolellisesti, niin tämä on kuorettanut tämän kyntöpinnan, koska se maan rakennemuokkauksen takia ei ole kovin kestävä. Kun taas erityisesti täällä suorakylväpuolella maan pintarakenne on pysynyt parempana, eikä maa kuiva ikään kuin käsiin niin helposti. Ja tämä aiheuttaa monia asioita, tuo kuorettuma ja maan tiiviys. Se heikentää kaasujen vaihtoa ja lukuisia asioita maassa. Ja ikään kuin tämä todistaa hieman sitä meidän 10-vuotista suorakylvökokeen historiaa, että ehkä vähän tämmöinen ero on ollut, että suorakylvön menetelmät ovat onnistuneet varsin hyvin siellä Loimaan olosuhteissa. Se, että tämä on voidasia koe, niin täytyy ymmärtää. Ja kasvi kärsii stressistä tämmöisessä ympäristössä. Se näkyy kasvitauti alkuina ja niin edelleen. Ja kun olosuhteet ovat huonot, niin kasvi yrittää selviytyä. Tämä muodostaa tähkää tänne jo, vaikka tämä on alle 60, noin 50 päivää ollut kasvussa.